Rentouttavaa lauantai-aamua ja tervetuloa PHL Power Weekin pariin. Siirrytään suoraan Herttoniemi Gardenin kirkkaisiin valoihin. PHL, the coolest game on earth. Yeah, that's right! Oikein paljon tervetuloa Herttoniemi Gardeniin. Se on Puita Hockey League, Puita Cup, pelipäivä. Millä fiiliksellä kapteeni Galle lähtee illan turnaukseen? Erittäin hyvin fiiliksille. Pitkästä aikaa taas päästään pelaamaan puita pelejä. Meillä on hyvää ryhmää täällä ja muutenkin hieno kiekkopäivä, joka päättyy sitten Suomen otteluun illalla. Siim, kerro meille vähän lisää. Mitä uutta meillä on luvassa tänään? No ensinnäkin musta on siistiä, että me ollaan saatu 4 jengiä. Me ollaan Villen kanssa pelattu pitkään 2 näitä pelejä. Nyt on makeet saada uusia vastustajia, uusia kasvoja tänne paljon hyviä pelaajia. Mulle uusia tuttavia. Ei riittänyt Elite Prospectsin serverin data, että olisi saanut kaiken tietää. Että muun muassa Niklas Haagman, NHL-tähtemme, on saapunut hallille. Joten täällä on hyvä meininki senkin suhteen. Ja musta on tosi kiva just nimenomaan, että on eri jengejä. Ja joku nostaa tosiaan sitä pokaalia tänään. Musta se on myös aina kutkuttavaa, kun PHL-pokaali on jaossa. Ja meillähän alkaa ihan just peli, joten ainakin meidän pitää lähteä tästä pukeen. Tervetuloa messiin. Tästä tulee huikea show. Pelannut. Mikä on sulle semmonen pelipäivän rutiini? Kuppi kahvia ja penkin lämmitin autossa, niin siinä on lämmittely. Niin voitko kertoa mulle, että mistä legendatitteli sulle tulee? En tiedä, näköjään niitä jaellaan aika hepposesti nykyään. Hei, päästi 8 maalia just, mut hei, onneksi sai pizzaa, niin tähän takia mä tulin tänne. Hei, hieno nähdä, mitä äijä pelaa tuolla kiekkoa. Mistä tämmönen tatsi tulee? 7 vuoden tauon jälkeen ekaan kertaa jäällä. Niin siitä se tatsi tulee. No mennään. Hei, mikä on se salaisuus, että teidän jengi pääsi finaaliin ja on nyt johdossa, ei ole enää monta minuuttia edes jäljellä? Meidän salaisuus on pyry. Mikä on problem? Siinä oli sitä hyvää jargonia. Seuraavaksi katsotaan viikon top 5 torjuntaa. Siinä Salmelainen nollaa Ilimään ihan tyylikkäällä tavalla ja varmasti tuo hänellekin sitä kaivattua itseluottamusta. Hyvin tulee Galle paineista, vaan nyt on keskellä aivan yksin ja löytyykö? Ei löydy avaimia tuohon. Salama ottaa upea torjunta. Katsotaan miten Piki pysyy kyydissä. Hyvin pysyy kyydissä, Obi ottaa kopin siihen, sitten se pomppi ylhäällä. Siinä varjeltuu vielä toistaiseksi Galiksen ryhmän maali. Ja sitten jätet. Oi mikä torjunta. Mä en tiedä, Jonilla oli tyhjä maali melkein jo siinä rystyllä, mutta se päätti vielä antaa taas. Näyttää sille toiseen päähän Salamalle, että kyllä täälläkin osataan tuulettaa torjunta. Ja tämä on juuri sellaista energiaa, mitä kaivataan. Taas ollaan nollapeli Watchista, että kyllä. Ja sieltäkin heti Jinksaus, ei suinkaan vaan heilahtaa jälleen. Ja sieltä ja mailla nousee. En tiedä, nostaako kakkosdivarissakin jokaisen. Niin, se olisi kyllä mielenkiintoista nyt nähdä. Lyhyen mainoskatkon kautta siirrytään listaamaan PHL, viikon top 5 maalit. Parhaat hetket jäillä tarjoaa Coca-Cola. Ai että hei, tänään testisään Uno-pizzat. Täällä on Pepe-pizza, pepperonia.
Ai että, kyllä toimii. Ai. Sitten jäälle. PHL, viikon top 5 maali. Tää Haverinen 5 sekuntia. Katsotaan saisiko Teo tästä PHL-uran avausmaali. Eikä se sinne. Se menee ja näin. Ei leikit, pääsee myös maalit vielä. Katsotaan mitä keksii nyt. Keskeltä löytyy ja herra jumala sentä. Ja se menee aivan ristikkoon. Tota ei ota yksikään. Komulainen. Sitten loistava uitto sinne ja hyvin olkoon mikä maali. Jälleen kyllä hieno maali. Katsotaan mitä tekee Budkovski. Budkovski hyvin olkoon. Ja kyllä Juulinasta päätellen se saattaa riittää. Ben Talen saa kuitenkin irtopala itselle. Loistava syöttö Oskarille ja mikä maali. Sitten Oskari Halmen näyttää jälleen sitä henkilökohtaista taitoa ja paketoi samalla tämän ottelun, tai jos ei nyt tätä ottelua, niin ainakin sen lopputuleman. Seuraavaksi siirrymme katsomaan finaaliottelun huippujännittäviä ratkaisuhetkiä. Team Galle protestoi, että kaveri otetaan uudestaan ampuun, mutta säännöt on säännöt, kyllä se saa tulla ampuun uudestaan. Jami Häppölä. Katsotaan kuinka paljon häkeltyy tästä. Sieltä tulee kovaa lokaa. On säpärankkari vauhdit, mutta katsotaan mitä Häppölä hymyilee sinne ja sitten... Oi, mikä maa! Sitten painaa tuollaisen vastalauseeksi. Ja pienet katseet vastustajan Ei muuta kuin tuut kuuluu Jami Häppölän puhelimesta ja riman kautta aivan sinne ylänurkkaan. Sitten Mustosella pakko laittaa kiekko reppuun, tai muuten Team Häppölä voittaa ja se menee yli. Rysty nosto karkaa yli. Ja sieltä nousee CCM kohti kattoa ja pieni kumarrus ja se oli siinä. Ja Team Häppölä on voittanut Puita Cupin. Upea päivä, upea jääkiekkopäivä takana täällä Herttoniemessä. Kiitos seurasta Alex. Kiitos Tino. Tämä on ollut erittäin mieluisaa puuhaa ja varmastikin Puita Hockey League palaa taas piakkoin muodolla tai toisella. Kyllä, aivan varmasti. Joten nyt jäädään lähetyksen osalta seuraamaan pokaalin nostoa. Siinähän se nouseekin ilma. Semmonen oli Puita Cup tällä kertaa. Häppölät voitti mestaruuden. Nähdään taas keväällä 95 Cupissa. Hyvää lauantailtaa kiekkokansa. Tässä oli PHL Power Week. Kokis Limellä ja pelipaita nimellä. Nähdään jäillä.